No niin, tervetuloa mun uuden videon pariin. Tänään tehdään vähän erilainen video ja ollaan vähän mukana meikäläisen päivän menoissa. Kellohan on nytten jotain 6:20. Mä oon tässä lähdössä kotistudiolle hakee vähän tarvikkeita tai niinku rekvisiittaa. Sitten mulla on kuvaus tuossa 9:ltä tuo, mikä toi on, Yyterissä. Käydään siellä kuvailemassa ja sitten katsotaan mitä sen jälkeen tehdään. Mutta nyt lähdetään tonne kotistudiolle päin ja niin poispäin. Jees. Ja Hasse on nyt sitten rekvisiitat haettu ja lähdetään sitten eteenpäin. Ja mulla on siellä kuvauksissa aika pieniä lapsia, niin täytyy ottaa joku tollainen pömpeli mukaan, jos ei oikein suostu olemaan sylissä tai jotain. Niin. Että on joku pömpeli mukana, missä niitä istuttaa sitten ja sopii hiekkarannalle. Niin. Joo. Käynnistetään auto ja jatketaan kohti Poria. Mulla menee tästä joku tunti, kun mä ajan sinne ja niin poispäin. Kaupassa varmaan täytyy matkalla käydä hakemaan jotain juotavaa, kun unohdin ottaa niinku jotain vettä mukaan ja lämmin päivä tulossa, niin mä teen kuolemaa siellä hiekkarannalla, jos mulla ei ole mitään juotavaa. No niin, se olisi taas sitten eväät haettu ja tästä Kiikosten ABC:ltä. Hain tällaisen kevyt olovissyn ja reissari. Ei ole kaupallinen yhteistyö, mutta jatketaan matkaa Poriin päin. No niin, se olisi sitten päästä tänne Yyteri hiekkarannoille parkkikselle ja mulla meni vähän aikataulu tiukaksi. Mun piti käydä vähän kuvaileen tuo eka itsekseen, mutta enpä mä kerkeä, mulla alkaa se kuvaus puolen tunnin päästä, niin mulla kestäisi niin kauan mennä tonne rantaan ja takaisin, niin mä en nyt venaile vaan, että asiakkaat saapuu paikalle ja sitten käydään kuvaileen toi kuvailut ja sitten lähdetäänkin taas eteenpäin. Mä en ota sinne kameraa mukaan, koska toi mä en halua sillai kiusallistaa valokuvaustilannetta yhtään sen enempää, niin videokamera jää tänne autoon nytte. Niin, mutta joo, nähdään 1,5 tunnin päästä taas. Puh, että on soija. Nyt on kuvaukset kuvattu meikäläisen ottakiiltään ihan hullun lailla. Oli kyllä vauhdikkaa, että mulla oli siinä 3 perhettä ja niitten kuvaukset, niin se oli kyllä sellainen vauhtikuvaus, mutta ihan kiva ja toivottavasti saatiin ihan hyvät kuvaukset aikaiseksi. Nyt tästä täytyykin sitten, noi kuvaukset kesti noin 2 tuntia ja nyt täytyy sitten lähteä kotioon ja mulla onkin seuraava homma
Tampereella, niin katsotaan joko Sastamalassa tai Tampereella lisää video. Joo, nyt saavuttiin tänne Tampesteriin ja mulla on vähän kiire. Mä käyn hoitamaan noin mun asiat ja sen jälkeen mä käyn läpi, mitä tässä nyt tapahtuu. No niin, katsojat. Mulla on teille ilouutisia tässä meikäläisen vlogissa. Kävin ostamassa siinä itselleni asunnon ja sitten siitä nyt tulee sellainen pikkuprojekti. Nyt ajattelin sitten lähteä kotiin kertoa vähän emännälle näitä ilouutisia. Meinas tulla Yyterin kuvausreissulta tänne kauhea kiire, kun mähän olin unohtanut kokonaan, että tänne täytyy ottaa passi mukaan. Niin mä hain sitten kauhealla kiireellä sitä passia kotoa. Mutta nyt se on sitten homma taputeltu, joka mä vähän iloinen oon. En tiedä vaan millä ihmeellä se täytyy nyt sitten varmaan remontoida se kämppä, niin mä en tiedä millä se vielä rahoitetaan ja mitä kuka sen remontin tekee. No meikäläisenhän se varmaan täytyisi tehdä, mutta aika rajallista. Mutta katsotaan päästäänkö me tänään vilkaseen sinne sisälle vai ei. Nyt nokka kohti Sastamalaa ja hain tosta kylmän nokkon K-Marketista ja imeskelen sitä ja naatiskelen nyt uutena asunnonomistajana. Joo, tässä ollaan saavuttu tänne uuteen kämppään ja kävin emännän kanssa tässä erikseen, mutta en viittinyt ottaa sitä tähän videolle, kun siltä ei oikein kiinnosta ollut meikäläisen videoilla. Tää on kyllä ollut ihan loistava päätös. Mä odotan, että remontti pääsee alkuun. Tästä tulee lähiaikoina mitä luultavammin lisää videoita. Mutta tänään laitetaan vähän valoa. Niin tänään en vie teitä pidemmälle. Katsotaan seuraavalla videolla.